Moikkelis koikkelis kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Mukavaa torstaita, talvista torstaita. Lunta on tullut. Hyvä niin, pikku pakkanen, nam nam. Kyselty on, mikä on Galen tämän vuoden, kuluvan vuoden, tähän astisin isoin voitto? Katsotaanpas, mikä on Galen suurin voitto. Ja ehkä, todellakaan nyt en ole varma, mutta tänä iltana kympiltä pärähtää pikku live myöskin. Hyvä. Olisiko nyt se pinkki, Ville? Pinkki olisi tehnyt nimittäin kutaa. Ai juman kekka. Neljän kimpat siellä alhaalla vaan on harmi, eikä tuhoamista saada. Eipä. Nyt se pinkki tulee. Sinistähän siellä on jonkun verran. Tuleeko siniset? Eipä. Et kai sä nyt karkaa kaivan vielä sieltä. Hetkinen. Näittekö mikä mällykään? Ja nyt on vielä muutos tulossa muuten. Traatapa pinkit siihen vielä. Ois muuten aika maagista. Ei täynyt traatta pinkkiä päälle vielä, mutta otetaan vasta, ehdottomasti. Siinä oli kaunista katsottavaa karkalta. Semmoista oikea oppista ja kaunista toimintaa. Näin se kuuluu toimia. Miettikääpä, kun siinä olisi ollut pinkit eikä siniset. Ja heti seuraavalla spinnillä tulee Big Win. 14 vihreitä päräytti nimittäin. Heti seuraava spinni. Hyi. Nyt pojat on muuten... Nyt on sykkeitä. Herran. Eka siniset, sitten tuplapinkit kaupan päälle. Voiko tältä peliltä enempää pyytää? Suokeli. Semmonen. Eihän näistä, kun näistä ei voi koskaan voittaa mitään. Ei voi voittaa. Oi harmi. Näistä ei vaan voi voittaa. Onpas taas kauniin näköistä touhua täällä. On. Nyt siis... Nyt on karka. Nyt on karka niinku... Mä tärisen ihan vieläkin tosta tuplapinkkeestä. Mä tärisen täällä. Mut se kai on sallittua varmaan. Karka tuli, mut nyt ei oo kyllä, ei oo tota
ihan mahdottomia voittoja tuloillaan, mutta eipä toi nyt haittaa. Huhhuh. Hyi. Hyi, että minä jo katsoin, että elää nyt, että tulee sieltä meillä normaali pingitsa. Huhhuh. Hei, mitä? Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu, jätkät, ihan oikeesti? Onko niinku nyt semmonen tili-ilta, palkka-ilta? Onko nyt niinku palkka-ilta? Onko? Mitä ootte mieltä? Onko palkka-ilta? Saldo on kohta 4 000. Siis, mä tarisen täällä. Oikeesti mä tarisen.